Mitä hebe? Mikä pössis? Äijä Sale sluibaa. Terve! Sale bustaustyössä ei sluibaa. Mitä? Missä on Ale? Ei kun mä vaan... Ai, sulla on taas naamiaiset, joo. No on mullakin melkoinen show, kun pitäis kuvata sitä Osmo musiikkivideoa ja mun piti tulla ottaa vaan antamukset välille, kun mä unohdin sen. Varhe. Onko sun paino mulle massia uuteen käppiin? Häh? Siis, onko sul antaa mulle rahaa uusiin vaatteisiin? Oota. Nyt, no, tossa on kai sillä jotain alesta. Terve! Young money, cash money. Anteeksi. Mutta miksei sulla ole vaatteita? Joku varasti ne. Ja kotiavaimet kanssa. Nyt täytyy vaan toivoa, että Seppo tai Kari olisi kotona. Sepä ikävää. Voiko mä jotenkin auttaa? Asiakas jo. Joo, mene se vaan. Kyllä mä pärjään. Iltaa. Mitä sä siinä tuijotat? Ei kun, no onkaan mä nyt ennenkin vähäpukeisia miehiä nähnyt. No niin, varmaan oot joo. Mutta et löylykiuluun pukeutunut. Se on kyllä ihan totta. Ismo kulta, minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia nyt kaikki kyselee sitä? Se nyt on ensimmäinen asia, joka... Onks tää joku uusi pervoharrastus vai minkä takia sitä alkaa alasti pompit? No mitä outoa tässä nyt muka on? Hei, tänään kuule äijillä pukupakko. Sivu siitä! Kauheeta. Jos se Lismolla oli oikeesti joku hätä, mitä vaan virruttaa. Tuntuu Laitilalla olevan aika omituiset härät aina. Pitääkin mennä kysymään. No etkä me anna olla nyt. Ei kai sua pelota. No ei tietenkään. Hei, en mä oo tilannut tätä. Kaveri tarjosi pauku. Et kai sä nyt aio juoda sitä. No totta helvetissä mä jonkun ilmasiksi saan. Ties vaikka joutuisit maksaa sen takas luotossa. Älä hulluja. No kato nyt vähän tätä porukkaa. No ei ne tämmöisistä vanhoista ukoista väliä. Hei, haluatko lähteä joraan? Haluut sä turpaas? Sori, no. Hauskaa iltaa. Meidän malja. Seppo, suus kiinni nyt. Anteeksi. Mä vaan tässä mietin sitä, että miltähän se Ossi on mahtanut näyttää, kun se on saanut tietää, että sen kaikki sijoitukset on lentäneet taivaan tuuliin. Sen mäkin olisin kyllä halunnut nähdä. Onkohan se näyttänyt tältä vai tältä? Oli se hyvä, että suostuit. Noin. Tää on maailman idioottimaisin idea. Voi Jeesus. Miten ne elokuvissa saa miehet näyttää niin naisilta? No ehkä niillä on vähän ammattitaitoisemmat maskeräät kehissä kuin Monsieur Seppo. Älä nyt koske, kun semmonen vaiva nähty. No kyllä sä nyt meet yhdestä talonmiehen muijasta tollakin naamalla. Nyt testataan. Ulla, hei, meillä on täällä yksi vieras. Miksi Karilla on mun vaatteet päällä? Sano Karitta vaan. Ja nyt kuulkaa! Eikö näitä mäsikuteita sulla? Sori vaan, mutta toi on Eliakse.
Ihan yhtä hakka tää on silti. Nyt loppu. Vaikka Elias on homma, ei tarvi koko ajan haukkua sitä tai sen vaatteita. Onks Elias peppureima? Ettekö te muka tiennyt? Mulle se on ollut ainakin selvää ihan koko ajan. Okei, isä. Mä otan teet sit kotona. Jätkä pelaa sit Kruunurissa vai? Asustaa samassa huoneessa, etkä on viittynyt kertoa, että oot homo. Mä nyt just jaksas kuunnella teidän typerää lässytystä. Mun pikkuveli on kuollut. Nytkö ne jo tulee? Hei. Tervetuloa. Aivan ihania, kiitos. Täällähän se isäntä litkiikin jo viinaa. Jätä toki vieraillekin vähän. Se oli okei. No niin, otetaan tässä Seppo ja Helena odotellessa tervetuliaismallia. Noin. Kiitti. Ole hyvä. Onnea teille. Joo, onnea. Vastaahan se päivän näköjään risukasaakin. Se mitä Heidi sanoi pitää täysin paikkansa. Mä annoin se olettaa, että mä oon täysi-ikäinen. Ja täydestä meni. Miten teidän kohtaamisenne tapahtui? Mä iskin sen. Esitutkinnassa te kuitenkin väititte, että Aaltonen olisi tehnyt aloitteen. Niin no, saattaa olla, että Heidi ehdotti, että me mentäis sen luo, mutta siksi mä sen pokasin, että niin kävis. Mut eikö sitä koko juttu voisi vaan antaa olla? Koska en mä ollut tässä mikään uhrilammas. Pikemminkin pukki. Tätä sä tarvit, jos sä haluat mennä kunnolla shoppailemaan. Mies. Oikein. Aika. Mitä niin mies? En mä ainakaan. No et varmaan tarvii. Kato, siihen tarvitaan miestä. Ja ennen kaikkea sitä miehen luottokorttia. Kyllä sulla on vielä, Ismo, paljon opittavaa. Kyllä nykyään naiset osaa rahansa tuhlata ilman miestäkin. Ja tietysti myös ansaitakin. Kenenkäs vuoro? Mun Jos. Aha, mä selitän ensin. Ja sitten lähtee. Niin. Tää on sellainen karvanen, mikä on monessa perheessä nostettu pöydälle. Kiivi. Kiivi. Jeesus, tätä on sun logiikkaa. Tää sanoo... Kissa. No tulihan se sieltä. Tän sä ainakin tiedät. Tänne voi mennä, jos ei halua nukkua veneen alla. Yömaja. Oikein. Tääkin on ihan helppo tää seuraava. Tällaista tarvitaan, jos joutuu tukalaan tilanteeseen. Hermot? No varmaan hermojakin joo, mutta sellainen sinipukunen. Aika. Mikäs se vastaus oli? No niinkin helppo kuin poliisi, mutta eihän Ismo sitäkään tiennyt. Ismo, mihin sä meet? Vessaan mä tuun kohta takaisin. Vessaan. Taas tulla vähän jännät paikat. Sulla on hyvä silmä. No mä nyt vaan lätkäsin sen tohon. Älä nyt vähättele. Sehän on juuri parhaassa huomiopisteessä. Tunnetko sä tätä meidän vierasta? Taitaa olla se karisalainen ihailija. Tässä peliä sen No sehän sut asialle pani vai mitä? Siis tarkoitatko sä nyt Isabella Holmia? Kukapa mukaan nyt keksis tällaiset pervoiluyhdet taulu ympäri? Kari. Joo, faija oikeassa. Isabella voisi ihan hyvin tehdä niin. Niin mä en tiennytkään, että te tunnette Isabellan kanssa niin läheisesti. No jos tarkkoja ollaan, me seurustellaan. No, siinä tapauksessa mä olen todella pahoillani. Mistä mukaan? No, lähetin tuon taulun ihan kokonaan omissa nimissäni. Mulla taisi tutka falskata pahemman kerran, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Ja sä voit luulla musta tollasta. Mä olen umpi hetero. Paitsi että oot kyllä aika sepöksä suutu. Turpakitta alkaa lättylätistä. Faija, hei, ota ihan rauhallisesti. Ja minä tulkitsin taidenäyttelyssä poikanne ystävällisyyden ja kultivoituneet puheet hieman väärin.
Helena ei ole mikään mun äiti, että vie se tutkas huoltoon jo hyvin äkkiä. Jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Näin minun täytyy ilmeisesti tehdä. Suonette anteeksi. Tän töherryksen sä voit viedä mennessäsi. Missä se nainen on? Olisithan sä tosiaan voinut keksiä vähän romanttisemman lähestymistavan kuin sauva kävely. No, romantiikka oli lenkin jälkeen vähän liiankin kanssa. Siis mitä? Johtiko teidän lenkkipolku makuuhuoneeseen vai? No ei me ehditty sinne saa. Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonni. Olis saanut jäädä tekemättä koko juttu. Minkä ihmeen takia? Eikö se ole mukava pitkästä aikaa päästä vähän... Oli tarkoitus jutella Ullan kanssa asiallisesti. Se on toiminnan miehiä. Tässä sulle vähän toimintaa. Älkää Jannesta välittää, kun se on vaan kateellinen. Mä tuun ihan just. Veikkaas, miksi me ollaan myöhässä? Kun se jätkä päässyt korkkaamaan. Joo, täällä huuda. No ei, mutta se on oikea meininki. Antaisin pikkutallelle vähäistaukoa. Mitä sä oikein touhut? Et sä oikeesti pysty venää, että sä näet sen seuraavan kerran. Ei kun en mä tiedä mitä tää on. Voit sä lopettaa, että alkaa käydä pikkusen häiritsemään? No ei pysty! Hirveä syy. Jäbällä on joku seksitauti. Kalle, nouse ylös seisomaan, niin kaikki näkee, kuka mun poika oikein on. Kalle Laitela! Hei, älä nyt yhtään kainostele, sillä nyt saunataan! Nyt poika saunoo, se kylpee, se laulaa, se huutaa, kannusta champagnea, meidän Kalle on tullut kotiin. Nyt poika saunoo, se valvoo, se liekkuu, se mällää, kat siellä mällää, meidän Kalle on tullut kotiin. Lepäinen henkeä viettää yksin miettien mennyttä kesää oli, ystävän aivan pelti kiinni, on teljetty herroja vitriini, ennen joulua silmänsä raataa, ei vielä varmuutta koskaan saa. Sun pitäisi olla tulla kiekumassa. Pitääkö siihen sun jalkapantaassa sentään joku lisärajoitin vai tajuutko sä pysyä erossa Pepistä? Voisin suositella sulle samanlaista rajoitinta, ettei tarvitse olla tunkemassa kärsäänsä toisten asioihin. Mitä te oikein teette? Ei mitään, jutellaan tässä Enos kanssa. Se on muuten hieno mies. Tuolla nilkillä ei ole mitään oikeutta. Vikitellä sua. Joko sä unohdit, mitä sä tuolla spaassa mulle äsken sanoit? Ai että sä oot tekopyhä. Kiitoksia teille kovin paljon. Ja vielä kerran, tervetuloa kotiin, poikani Kalle. Kiitos. Ja seuraava. Mees puolakka pukemaan, sut on jo nähty. Vaikka kuulu kurjuuden, talon nousevan auringon. On turmellut mun nuoruuteen talon nousevan auringon. Kyllä sä olet sinä puolakka joku. Jos joku tässä on jotain turmellut. Mun äiti neuloi vaatteeni. No eipä ollut kummanen neuloja, kun noin vähilli vaatteisiin jäi. Mun faija, hän sai tuomion ja tiensä tyrmään vei.